Eletään toukokuuta 1972. Helatorstaina 11. päivä nuoret herää kalareissulla keltaisessa soputeltassaan, joka on pystytetty niemennokkaan Kytäjärven rannalle Kaalimaan niemellä. Heidän telttansa on suuren Kytäjän kartanon mailla. Kytäjän kartanon on perustanut aikanaan sotamarsalkka Åke Toth jo vuonna 1634, ja historian varrella eri aateliset suvut ovat hallinneet kartanon maita. Nuorten leiriytyessä alueella siellä sijaitsee vuonna 1878 valmistunut loistokas puurakenteinen päärakennus, joka on kuulunut jo lähes 50 vuoden ajan Vähäkallion suvulle. Kytäjän kartanon alue kuuluu pinta-alaltaan Suomen suurimpiin maatiloihin. Vuoden 1972 helatorstaina kartanon mailla telttailee muitakin ihmisiä, ja tämä niemen nokka on erinomainen kalapaikka. Kytäjän kartanolla on muuten myös kirottu maine, mutta tämä maine on alkanut syntyä kunnolla oikeastaan vasta tämän mopopoikien telttaretken tapahtumien jälkeen. Telttailevat nuoret ovat 18-vuotias Veijo Ilmari Häkkinen sekä veljekset 14-vuotias Kai Tapani ja 17-vuotias Esa Tapani Hyväkkä. Mopoillaan paikalle saapuneet ovat nuoria, joilla on ollut elämän polullaan monenlaisia ongelmia. Vaikeat kotiolot, joita on sävyttänyt alkoholismi, avioerot ja ylisukupolvinen huono-osaisuus. Pojat on poliisillekin tuttuja, heidän harrastuksiinsa on kuulunut näpistelyt, väkivaltaisuus ja tinnerin haistelut. Veijo on lähtenyt tälle kalareissulle mukaan, koska arveli voivansa Kytäjällä paremmin piileskellä poliisilta. Hän on syyllistynyt kaverinsa kanssa eläkeläismiehen pahoinpitelyyn ja ryöstöön, josta häntä odottaa pian vankilatuomio. Mukana telttailemassa on myös Veijon tyttöystävä Marja-Leena Uusimäki, joka päätti helatorstain iltana kuitenkin lähteä kotiin, luvaten tulla takaisin seuraavana aamuna ruoan kanssa. Marja lähtee kotiin 9 illalla, Veijo jää onkimaan, Kai kävelemään rannalle ja Esa pilkkomaan polttopuita. Poikien mopoista on polttoaine vähissä, joten Marja taittaa 5 kilometrin kotimatkansa apostolin kyydillä. Pikkuhiljaa ilta pimenee, nuotio hiipuu ja pojat käy telttaan nukkumaan. He makaavat niin päin, että päät on teltan oviaukkoon päin. Kaikkialla on rauhaista ja hiljaista, viileänä kevätyönä lintujen lauluja kuuluu sieltä täältä. Ja kuten Marja lupasi, hän todellakin palasi seuraavana aamuna, mutta näky teltalla oli kauhistuttava. Morjes kaikki, tässä Ville. Tänään me perehdytään yhteen hyvin kiehtovaan suomalaiseen rikostapaukseen, jonka käänteet on aivan niin kuin elokuvasta, vaan sillä erotuksella, että tämä on totisinta totta. Paitsi että tämä tapaus itsessään on niin kuin mukaansa tempaava tarina, Kytäjän kartanon kolmoissurmaa vuodelta 1972 kietoutuu monia kiinnostavia teemoja, kuten yhteiskunnallinen eriarvoisuus ja ihmismielen kyky oikeuttaa itselleen synkkä veriteko. Sen jälkeen, kun multa tuli joulukuussa tämä True Crime-kirja Kierrot mielet, mä päätin, että mä en nyt hetkeen mun kanavalla käsittele rikostapauksia, mutta toisin kävi. Mä kävin tuossa pari päivää sitten Hyvinkäällä ja törmäsin siellä sattumalta tähän tapaukseen ja päätin, että tähän mun on ihan pakko pureutua. Jos sä et oo muuten vielä lukenut tätä mun kirjaa Kierrot mielet, niin sen kaikki 24 osaa löytyy nyt äänikirjana kaikista äänikirjapalveluista, eli voit vaikka saman tien alkaa kuunnella sitä. Ja toki tätä painettua kirjaa saa kirjakaupoista, kirjastoista ja multakin voi tilata. Ja hei, ennen kuin mennään tähän tapaukseen, niin tsekkaa, että oot varmasti tilannut tämän mun YouTube-kanavan. Mä käsittelen täällä joka viikko kiinnostavien videoiden kautta ihmismielen ja maailman erilaisia puolia. Helatorstain jälkeisenä aamuna Marja-Leena saapui paikalle, kuten oli sovittu, syötävien kanssa ja pojat oli ilmeisesti vielä teltassa nukkumassa. Teltan oviaukossa vetoketju oli auki, mutta telttakangas peitti silti oviaukon niin, ettei telttaa nähnyt heti sisään. Erikoista oli se, että poikien molemmat mopot nojasi vielä kiveä vasten, vaikka Esan olisi pitänyt jo lähteä töihin postiautolle. Ehkäpä Esa oli nukkunut pommiin. Kävellessään teltalle Marja-Leena huudahti, Esa, eikö sä meinaa mennä duuniin, mutta vastausta ei kuulunut. Marja-Leena vetäisi telttakankaan syrjään ja näki pojat nukkumassa, mutta tajusi sitten, että he eivät nuku.
Hänen poikaystävänsä Veijon kasvojen yläosa oli verenpeitossa. Korvan vieressä oli reikä. Kain päällä oli verentahrima peitto, jota Marja-Leena nosti hitaasti ja kokeili varovasti kädellään Kain kylmää poskea. Pulssia ei tuntunut missään. Esasta näkyi makuupussin sisältä vain vähän päälakea, mutta riittävästi, että päänseudulla olevan veren huomasi. Kaikki kolme nuorta oli selvästi kuollut. Marja-Leena järkyttyi ja lähti itkien juoksemaan vajaat kilometrin päässä sijaitsevalle osuuskaupalle. Osuuskaupalla myymälän hoitaja oli vaimonsa kanssa aamukahvilla, kun hieman ennen 8 itkuinen nuori nainen saapui paikalle. Kun Marja-Leena sai poissa tolaltaan lopulta asiansa kerrottua, pariskunta soitti paikalle sairasauton kuljettajan ja poliisin. Hetkisen kuluttua rikospaikka oli täynnä ammattilaisia. Henkirikoksen vakavuuden tähden paikallispoliisi hälytti nopeasti tutkintaan avuksi keskusrikospoliisiin. Tekninen rikostutkinta aloitettiin saman tien ja KRP alkoi kuulustella ihmisiä. Tämä tapahtumapaikka oli tuttu vanhemmalle konstaapelille, 50-selle Karl Kalle Wikströmille. Liikkuvan poliisin Keski-Uudenmaan alueen eräpoliisi Wikström oli asunut jo yli 10 vuotta Hyvinkäällä ja tunsi aktiivisena metsästyksen valvojana ja riistapoliisina tämän alueen hyvin. Niinpä hän meni varsin pian koputtamaan Kytäjän kartanon päärakennuksen vieressä sijaitsevaan kaksikerroksisen konttorirakennuksen ovelle. Hän tiesi, että siellä on kartanon isännän 32-vuotiaan Kai Vähäkallion työhuone. Kai oli kartanon vuonna 1928 ostaneen arkkitehti Väinö Vähäkallion pojan poika. Isänsä talvisodassa menettänyt Kai oli saanut kartanon omistuksensa vuonna 1962, muutama vuosi hänen isoisänsä kuoleman jälkeen. Kai oli naimisissa, heillä oli 2 lasta, mutta avioliitto oli alkanut rakoilla miehen mustasukkaisuuden ja uhkaavan käytöksen takia. Sulla on 3 kroppaa järven toisella rannalla, vanhempi konstaapeli Kalle totesi kartanon isännälle. Kai Vähäkallio totesi hämmentyneen oloisena, että ihanko oikeita ihmisen ruumiita, johon konstaapeli kertoi tarkemmin 3 telttaan surmatusta nuorukaisesta. Konstaapeli ehdotti sitten, että isäntä lähtisi hänen kanssaan paikan päälle katsomaan tilannetta, mutta korosti, että isännän ei kannata kertoa kellekään, että konstaapeli on nämä tiedot hänelle antanut. On vaikea sanoa, mikä tässä taustalla oli syynä, mutta jostakin syystä konstaapelilla ei käynyt mielessäkään, että kartanon isäntä voisi itse myös olla epäiltyjen listalla. Rikospaikkaa ei tarvinnut kauaa tutkia, kun kävi jo selväksi, että kaikkia 3 poikaa oli ammuttu päähän. Rikospaikalla poikien tavarat oli hujan hajan, jotain kamaa oli heitetty järveen, mato-onget oli vedessä aivan niemen kärjessä, mutta varsinaisia kamppailun merkkejä tapahtumapaikalla ei ollut. Poikiin ei ollut koskettu ennen tai jälkeen ampumiseen. Tämä tuntematon ampuja tai ampujat oli tullut paikalle helatorstain ja perjantain välisenä yönä ja ampunut uhrejaan nopeasti lähietäisyydeltä. Pojat ei ollut ehtinyt reagoida tilanteeseen mitenkään. Kun tätä rikospaikkaa oli tutkittu ja kaikki oli dokumentoitu tarkasti, poikien ruumiit siirrettiin oikeuslääketieteelliseen tutkimukseen. Kaikkien välitön kuolinsyy oli sama. Kallon ja aivot läpäissyt ampumahaava. 14-vuotiaista Kaita oli lisäksi ammuttu 2 ylävartaloon. Aluksi tässä tutkinnassa pidettiin kaikki mahdolliset tutkintalinjat mukana. Mopopoikien taustat tuntien rikospaikalle saapui jopa huumepoliisi, mutta varsin pian selvisi, ettei pojat ollut päihteiden vaikutuksen alaisena. Huumejengin selitys säilyi silti julkisuudessa vielä aika kauan aikaa. Rikospaikalta sitä kaikkein arvokkainta omaisuutta eli mopoja ei oltu viety, joten luultavasti kyseessä ei ollut ryöstö. Nämä poikien päiden läpimenneet luodit saatiin talteen ja ne lähetettiin tutkittavaksi. Nämä luodit oli rikoslabran tutkimuksen perusteella ammuttu Colt-revolverilla joko .357 tai .38 ja ne oli Winchester Western Super X-patruunoja. Tämä oli aika oleellinen tieto. Murha-asetta ei tietenkään vielä kerrottu julkisuuteen, ettei vapaana oleva tekijä alkaisi hävittää jälkiään, mutta poliisi lähti takavarikoimaan Hyvinkäältä kaikki tähän murhaan sopivat aseet. Lukuisat poliisin saamat vihjeet viittasi siihen, että Kytäjän kartanoon kannattaa laittaa enemmän paukkuja. Kartanon isäntä Kai Vähäkallio oli nimittäin isoisänsä tavoin suuri aseintoilija. Mielenkiintoista kyllä hän ei harrastanut metsästystä, koska hänen mielestään vielä
viattomien luontokappaleiden tappamisessa oli jotain vastenmielistä. Sen sijaan hän harrasti kilpa-ammuntaa ja hänellä oli mittava asekokoelma luvallisia ja luvattomia aseita. Muun muassa automaatti- ja metsästyskivääreitä sekä luvattomia konepistooleja. Vähäkallio omisti myös luvallisen Colt 357 Magnum käsiaseen, joka sopi yhteen tämän murha-aseen kanssa. Suomessa päättyi justiin helatorstain jälkeen toimittajalakko, jonka jälkeen keväällä nämä Kytäjän tapahtumat nousi suureksi uutisaiheeksi. Toimittajat kierteli haastattelemassa hyvinkääläisiä, kytäjäläisiä, tutkivia poliiseja, mutta Kai Vähäkallio ei meinannut suostua antamaan haastatteluja. Hän ei pitänyt julkisuudesta. Kuitenkin lopulta 24. toukokuuta kaksi Ilta-Sanomien toimittajaa onnistui saamaan Vähäkallion haastatteluun. Jäykkä ja pidättyväinen mies kielsi kaiken osallisuutensa tapahtumiin. Hän kiisti olleensa poikien kanssa missään tekemisissä ja väitti, ettei ollut kuullut surmayönä mitään laukauksia. Samoihin aikoihin poliisi oli saanut toimitettua yhteensä 13 murha-aseeksi sopivaa revolveria kriminaalilaboratorioon tutkittavaksi. Mukana oli myös Vähäkallion ase. 1. kesäkuuta tutkimukset oli suoritettu ja poliisit sai luettavakseen kriminaalilabran lausunnon. Siinä luki: surmapaikalta tavatuissa kahdessa luodissa olevien rihlapalkkijälkien mikrorakenteissa oli lukuisten eroavaisuuksien lisäksi siinä määrin yhtäläisyyksiä, että kyseessä olevaa kahta surmapaikalta tavattua luotia on todennäköisesti pidettävä K. Vähäkallion Colt 357-merkkisellä revolverilla numero 28275 kaliberi 357 ammuttuna. Kesäkuun 7. päivä vuonna 1972 keskusrikospoliisi pidätti Kytäjän kartanon isännän Kai Vähäkallion epäiltynä 3 pojan murhasta. Pidätyksen jälkeen kuulustelujen alettua Kai Vähäkallio ei enää kiistänyt osallisuuttaan tapahtumiin, vaan tunnusti kaiken. Ampumista edeltäen hän kertoi viettäneensä iltaa 4-vuotiaan poikansa ja pikkuserkkunsa kanssa. He olivat katsoneet televisiosta japanilaista elokuvaa Köyhän pikajuna, joka oli ohjaaja Akira Kurosawan ensimmäinen värielokuva. Siinä köyhä kaatopaikalla asuva poika kuvittelee olevansa junakuski. Ikkunasta hän oli kuulemma nähnyt, että joku oli pystyttänyt leirin kaalimaan nokalle ja siellä palo nuotio. Sen jälkeen, kun pikkuserkku oli lähtenyt ja poika nukahtanut, Vähäkallio oli päättänyt mennä tarkistamaan, miksi telttailijat oli liikkeellä, ja varmuuden vuoksi hän latasi mukaan kolttinsa. Puolen yön jälkeen hän saapui kartanon vastarannalla sijaitsevalle teltalle, jonka nuotio oli enää vaan hiillos. Hän huomasi leiriytyjien iskeneen yhteen puista kiinni puukkonsa ja kirveensä. Luvattomat leiriytyjät oli lisäksi kaatanut leppiä ja roskannut maastoa. Tämä sai Vähäkallion veren kiehumaan ja hän tulistui yhtäkkiä suuresti. Seuraavan muutaman sekunnin tapahtumat eteni nopeasti impulsiivisen vihan vallassa. Vähäkallio nappasi puuhun lyödyt kirveen ja puukon ja heitti ne järveen. Sitten hän avasi raivon vallassa teltan vetoketjun, osoitti nukkuvia poikia taskulampulla ja ojensi pistoolin vuorotellen jokaisen pojan päätä kohti. Hän ampui 5 laukausta. Sen jälkeen hän poistui paikalta, puhdisti aseen ja piilotti mukanaan olleet vaatteet myöhemmin metsään. Näiden tekojensa aikana Vähäkallio ei ollut nauttinut alkoholia eikä mitään muutakaan päihteitä. Tunnustuksen jälkeen Kai Vähäkallio vangittiin ja sijoitettiin Katajanokalle Helsingin lääninvankilaan. Oikeudenkäynti Hyvinkään kihlakunnan oikeudessa alkoi 10. heinäkuuta. Suurta mediahuomiota saaneessa oikeudenkäynnissä syyttäjä vaati Vähäkankaalle rangaistusta 3 murhasta, luvattomien aseiden ja ammusten hallussapidosta sekä 2 aseella uhkailusta. Puolustus toi heti alkutaipaleella esille näkemyksensä Vähäkallion henkisestä epätasapainosta ja poikkeavuudesta. Puolustus vaati, että hänen asiakkaalleen on suoritettava mielentilatutkimus. Sen lisäksi puolustus vetosi Vähäkallion voimakkaaseen luonnon rakkauteen. Mies oli flipannut, koska oli huomannut, että teltan luona oli tuhottu luontoa. Ja kyllä, koska tämä teko oli ollut niin outo, oikeus määräsi mielentilatutkimuksen, jossa Vähäkallio todettiin täyttä ymmärrystä vailla olevaksi, mikä nykyään tarkoittaa siis alentunutta syyntakeisuutta. Tuomioksi oikeus langetti lopulta 15 vuotta kuritushuonetta, mikä kuitenkin aleni korkeimmassa oikeudessa 12 vuoteen
koska kolmen pojan ampumista ei nähty jatkettuna rikoksena, vaan kolmena erillisenä rikoksena. Mutta mikä lopulta oli Kai Vähäkallion motiivi? Mitä hänen päänsä sisällä oikein liikkui, kun hän päätti riistää kolmen pojan hengen? Tähän tuo miehelle suoritettu mielentilatutkimus tarjoaa ainakin joitakin vastauksia. Kolme nuorta poikaa helatorstaina ampunut Kai Vähäkallio toimitettiin lokakuun lopulla 72 mielentilatutkimukseen Lapinlahden sairaalaan. 2 kuukautta kestäneen tutkimusjakson aikana apulaisylilääkäri psykiatrian dosentti Matti Viukari yritti tiiminsä kanssa muodostaa kokonaiskuvan miehen mielentilasta tekohetkellä. Tätä varten hänestä piti hankkia kaikki mahdollinen saatavilla oleva tieto ja tietenkin haastatella häntä ja hänen läheisiään perin pohjin, paitsi tästä teosta, myös hänen elämästään. Tämän tutkimuksen aikana Vähäkallio oli hyvin varautunut ja epäluuloinen. Haastatteluissa psykiatrin kanssa hän itsekin piti suurimpana ongelmanaan sitä, että hän ei luota ihmisiin. Hän kuulemma suhtautuu aina toisiin ihmisiin suurella varauksella ja miettii, mitä hän tausta-ajatuksia tollakin on ja mitä hän tuokin oikeasti tuolla sanomisellaan tarkoitti. Sen lisäksi hän tunnisti suureksi ongelmakseen mustasukkaisuuden, joka saattaa tosta noin vaan herätä ilman mitään suurta syytä. Tämä oli aiheuttanut ongelmia vaimon kanssa, miehellä oli usein uhkaavia raivokohtauksia, hän oli väkivaltainen ja hän kertoi vaimonsa pelkäävän häntä. Epävakaita aggression tekoja oli itse asiassa ollut ennen tätä murhatekoakin muidenkin kanssa kuin vaan vaimon kanssa. Huhtikuussa 1972 hän oli nähnyt kesähuvilallaan salapilkkiöitä, mistä hän oli raivostunut ja uhannut näitä miehiä aseella uhaten. Hän oli tähdännyt toista miehistä pistoolilla ja sanonut, mitä sanotte, jos lasken teistä molemmista ilmat pois. Mies oli sitten yrittänyt rauhoitella ja sanonut, ettei ketään kannata laittoman pilkkimisen takia ampua, ettei joudu syytteeseen, ja silloin Vähäkallio oli rauhoittunut. Selvästikin Vähäkallio oli luonteeltaan helposti tulistuva ja epäluulonen, mikä on aika riskialtis kombo. Psykologin tekemässä tutkimuksessa Vähäkallion älykkyysosamääräksi selvisi 134, eli hän oli kognitiivisilta kyvyltään varsin lahjakas mensajäsenyyden tasoa. Hänen todettiin myös olleen aina erittäin riippuvainen äidistään ja ihailleen tätä ilman kritiikkiä, kun taas isäauktoriteetteja hän samaan aikaan kaipasi ja pelkäsi. Itsenäisenä toimijana hän oli hyvin epävarma ja jäykkäkin. Jos hän päätti tehdä jotain, toimia tietyllä tavalla, hän oli tosi vaikea luopua siitä ja joustaa, vaikka muut olisi ollut eri mieltä tai joku toinen vaihtoehto olisi ollut parempi. Jos hän takertui johonkin ajatukseen, hän pysyi siinä pakkomielteisesti ja siitä oli vaikea luopua. Vähäkallio kertoi, että tekohetkellä hän raivostui, koska hän näki ilkivallan jälkiä. Kun hän oli avannut ton teltan oven raivon vallassa, hän oli kuulemma nähnyt aivan niin kuin tuolla teltassa yöpyisi vanhempia parrakkaita miehiä. Saakura, ihan roiston näköisiä hän oli ajatellut. Kun nuo teltassa maanneet tyypit oli sitten ollut aivan hiljaisia ja ilmeettömiä, hänelle oli tullut outo tunne, että nuo telttailijat eivät edes ole ihmisiä, vaan jotakin olioita. Kaiken tutkimusaineiston perusteella psykiatri Viukari päätyi lopulta siihen, että Vähäkalliolla on rajatilapsykoottinen persoonallisuus, jossa korostuu nimenomaan vainoharhaiset psykoottiset piirteet. Normaalioloissa tämä pysyy varsin hyvin piilossa ja hallinnassa, mutta esimerkiksi mustasukkaisuuden tai raivon vallassa hänelle saattaa tulla lyhytaikaisia psykoottisia episodeja, jolloin hän on todellisuudesta irrallaan eikä kykene hallitsemaan tekojaan. Sen lisäksi psykiatrin mukaan hänellä on voimakkaita pelko-oireita ja kykenemättömyyttä hallita impulseja. Alentuneesti syyntakeinen tekijä tarvii psykiatrin mukaan kuulemma hoitoa, koska muuten on korkea riski, että nämä tapaukset toistuu, että joku vakavampi mielisairaus puhkeaa tai että hän päätyy lopulta itsemurhaan. Tahdosta riippumattomaan hoitoon Kai Vähäkangasta ei kuitenkaan passitettu, vaan vankilaan, jossa hän ensikertalaisena istuisi puolet rangaistuksestaan. Hän eli tuolla vankilassa eristäytynyttä ja hiljaista arkea. Hän maksoi omilla rahoillaan selliinsä mukavat kalusteet, kokolattiamaton ja väritelevision. Ruokaa hänelle tilattiin ravintolasta, koska hänellä oli siihen varaa. Hän kuulemma myös katui tekojansa ja osti kuolleiden poikien äitien käyttöön asunnot sekä maksoi kuolemien aiheuttamia kuluja.
kouluja. Tuolla vankilassa hän työskenteli kirjaston hoitajana ja vapautui lopulta 6 vuoden jälkeen vuonna 1978. Vankilassa ollessaan Vähäkalliolle ja hänen vaimolleen tuli myös lopullisesti avioero. Vapautumisen jälkeen Vähäkalliolla oli hyvin hankalaa, eikä hän enää sopeutunut elämään vapaana. Hänen mielensä täytti kaikenlaiset sekavat ja vainoharhaiset ajatukset. Hän muun muassa pelkäsi, että Suomessa alkaisi lähivuosina vallankumous tai sitten, että sosialistit nousis valtaan ja hänet pakotettaisiin luopumaan omaisuudesta. Uuden kartanoon muuttaneen avovaimonsa Maijan kanssa hän alkoi suunnittelemaan pakoa ulkomaille. He jopa onnistuivat matkustamaan Sveitsiin ja salakuljettamaan sinne 1 000 000 markkaa 500 markan seteleinä ja tallettamaan ne anonyymille sveitsiläisille pankkitilille. Vähäkallio myös tilasi pietarsaarelaisilta venevalmistajalta purjeveneen, jolla hän sitten purjehtisi Maijan ja tämän lasten kanssa kauas karkuun Suomesta. Käytännön vaikeudet tuli kuitenkin tämän pakosuunnitelman tielle. Harjoituspurjehdus oli sujunut tosi huonosti, Kai ei oikein osannut purjehtia ja he vaan ajautui Maijan kanssa riitoihin. Lopulta perjantaina iltapäivällä 20. heinäkuuta 1979 Kai ja Maija riiteli Kytäjän kirotun kartanon pihalla. Kai tuskastui ja ilmoitti, tämä on viimeinen riita, minun kanssani ei kenenkään enää tarvi riidellä. Samassa hän käveli työhuoneeseensa, otti kassakaapista luvattoman Magnum-revolverin, istahti nojatuoliin ja ampui itseään päähän. Maija löysi miehensä kuolleena ja hälytti apua. Poliisit löysi ruumiin lisäksi avoimesta kassakaapista hirveän tukun käteistä rahaa. Avovaimo Maija jäi vastaamaan salakuljetussyytteistä ja kartanon rahaepäselvyyksiä tutkittiin tulevina vuosina aika paljon ja Kain entinen vaimokin joutui niistä vastaamaan. Kai Vähäkangas haudattiin Kytäjän hautausmaalle hänen isoisänsä suunnittelemaan kirkon luo. Hänen 13- ja 15-vuotiaat lapsensa peri hänen 1 000 000 omaisuutensa. Kytäjän kartanon toiminnot alkoi 80-luvun mittaan supistua ja lopulta kartano ajettiin konkurssiin. 90-luvulla konkurssipesän hoitaja alkoi kerätä kartanosta tarjouksia ja lopulta sen osti autotalo Laakkosen omistajaveljekset sukulaistensa kanssa. Kartanon onnea ei kuitenkaan onnistuttu kääntämään nousuun ja esimerkiksi heinäkuussa 2003 Kytäjän kartano nousi otsikoihin, kun siellä eläinten hoitajana työskennellyt mies surmasi naisystävänsä ampumalla tätä kahdesti haulikolla kaulaan. Tuolla kartanon päärakennuksessa ei kukaan enää Vähäkankaan jälkeen asunut ja pikkuhiljaa se rapistui rapistumistaan. Viime vuonna helmikuussa 2023 kartanon päärakennus ja muut rakennukset purettiin maan tasalle ja lopulta Laakkoset myi kartanon metsäalueet eräälle ruotsalaiselle säätiölle. Murhapaikka eli Kaalimaan nokka on nykyään rauhallinen luonnontilainen luontokohde. All right, tässä tuli lyhyt tutkimusmatka tosi kiehtovaan suomalaiseen rikostapaukseen, eli Kytäjän kolmoismurhaan. Tästä tapauksesta on tullut viime vuonna myös ihan uusi kirja, jota mä käytin tällä videolla myös vähän lähteenä. Se on Niko Jutilan kirjoittama Kytäjän kartanon kolmoissurma, ja voin sitä kirjaa aika lämpimästi suositella, se on tosi hyvin kirjoitettu. Mutta nyt olisi kiva kuulla tuolla videon alla, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä aihe sussa herätti. Oliko sä kuullut tästä tapauksesta? Onko tässä jotain semmoisia piirteitä, mitä sä haluaisit nostaa esiin? Sille käydään keskustelua tuolla kommenttikentässä. Ja hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyyn. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin jos mahtavaa, jos tukit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.